Virret on ihanaa yhteistä laulua. Kaikki saa laulaa virsiä ja kaikki osaa laulaa virsiä. Ihminen ei aina ymmärrä niin kuin sitä puhuttua sanaa, mutta sitten kun se lauletaan ja se resonoi tuolla omassa kropassa se puhe ja se sana musiikin tavoin, niin sitten sen jotenkin tajuu paremmin ja se tuntuu kivalta. Joka Jumalan palveluksessa on joku tietty teema. Ja silloin kun se tavallaan toistuu, että se luetaan ja virsiruno runon keinoin kertoo pikkasen eri sanoin sen saman asian. Ja sitten se sävel vielä värittää sitä runoa, niin se on aivan siis voittamaton paketti. Virsikirja on niin kuin vanha kaupunki. Ja siellä on niitä uusia taloja ja sitten siellä on niitä funkkistaloja. Ja sitten siellä on niitä ihan niitä 1800-luvun kartanoita, on keskiaikainen harmaakivikirkko. Ei me haluta mistään näistä luopua, me halutaan niitä korjata. Virsien kanssa on ihan samalla. Et me halutaan, että meillä on sitä uutta ja vanhaa ja ne elää kivasti rinnan. Mä haluan soittaa sellainen, että on mahdollisimman helppo laulaa mukana. Mä en esittele mun soittotaitoja, vaan sellainen, että mä haluan soittaa niin, että mä annan semmoisen vinkin, että mitä seuraavaksi tapahtuu, koska olisi mahdollisesti hyvä hengittää. Ja mulla on niin kuin ammattitaito siihen, niin mä osaan. Ja mun mielestä se on hirveän kivaa, jos mä onnistun siitä, että sit mä saan kiksejä. Kun laulaa virsiä yhdessä, kun laulaa yhdessä, niin se yhdessä oleminen, niin se on jollain lailla isompaa yhdessä on. Kaikkien pitäisi tulla laulaa yhdessä. Mä kannatan tätä jyrkästi.